ahopäivää. Sehän on iloinen päivä taas ja onpa perkele. Vuoronotton koko tornin saatana. Kävin tuossa postissa. Nyt en hakenut fanipostia vaan. Tilasin muutaman paijan, niin katsotaan niitä. Tää pari paettoa tilasin, niin tsiikataan niitä tuossa kohta. Tänne ottivat tuolta Yleltä ottivat yhteyttä ja ne tullaan ensi viikolla jonkun radiohaastattelun tekemään ja minä en muista, että mille. Tai siitä tullaan joku nettijuttukin sitten, en minä tiedä. Mutta joka tapauksessa ilmeisesti ensi viikolla tullut haastattelemaan. Ja kyllä se leviää, sitten minä laitan linkkiä ja katsotaan, mistä se kuuluu. Ja en osaa vielä sanoa käsiin mitään, mutta joka tapauksessa. Ja. Joo, tämä on pottukara vitamiinin nurkkaus. Siinä omenavini etikkat. Sitä otettiin ja Lassi ihan pikkusen mehua tuonne laitettavaa ja sitten tuosta vaan niin tuon verran omenavini etikkata. Sitten vettä. Minä sitä tuossa annoksessa niin siinä on ihan helvetin monen määrä vitamiineja. B-vitamiinia sun muuta. Siitä se on vitamiiniannoksi. No sitten, ei kun iältä kohti vuo. Pientä semmoista kirppettä on, mutta kyllä roppa kiittää. Jumalauta, mitkä vitamiinipommit tuli. Huhhuh, kyllä jaksaa naija kuule. YouTube ei todennäköisesti sensuroi, jos menee nämä paijat näitä kokonaan. Näet, että nyt tuosta pikkusen. Hei baby, wanna ride? riding dirty. Hei baby, wanna ride with my bike, dirty bike? Wanna ride, dirty ride? Hei baby. Baby, you wanna ride with my bike? Hei vittu. Se on tommonen hienoja paitoja. No moni varmaan tuosta nyt älyy, että minkälaista ajelua sillä on. Mutta ei kestä tosiaan näette, kun se YouTube sensuroi nämä hyvin äkkiä, että vaikka tuossa sinällään ei näe, että tietyt kohdat on päätetty, mutta vittu ei, tuo YouTube on mennyt semmosessa tosiaan tuo YouTube on mennyt, että saa olla tarkkana mitä sillä näyttää, että hyvin ne äkkiä kyllä poistaa. Mutta pottukoran Facebook-sivulta löytyy kuvaa nuista ja varmaan Instagramistakin, että sieltä voi katsella niitä pajan kuvia. Joo, ei siinä mitään, joo. On siinä kuule energiajuomua kuule tullut poikinne oven taakse tuossa. Siinä on vaan se nyt, että näitä juomiahan minä en nyt kyllä juo, kun minä reinnoin, että tai hyvin harvoin, se on sitten kerran kuukaudessa voi ehkä yhden tölökin juo, mutta ei kärsi muuta, että sanottaa näin, että sehän on käytännössähän niin, nämähän on sokerilientä, että näillä se ei se lenkki kule. Mutta jos te haluatte mulle aina tuo, jotta niin tuokkee haluatte ja välttämättä haluatte aina tuoda mulle jotta niin tuokkee mieluummin niin vissyvettä. Tämmönen pikkupullo vissyvettä tai jotta niin sitähän minä vettä nyt juo vissyvettä ja näin niin kun minä tuolla luistelen ja lenkillä on niin sitä mennyt, että jos minä tämmösiä joosin niin se on niinku lyötäs hiekkoa tankki. Se on ihan sokerilientä niin ei se kunto turpa kiinni nyt. Niin kunto ei kyllä kohene, jos näitä juo. Mutta ei sinä mitään, laitetaan siellä sitten vuokka. Niitä joskus sitten näitä juo, mutta mieluummin tuokki, jos tuota, niin vissyvettä.
Joo, lenkki on tehty tänään tuossa ja siitä tuli semmonen suunnilleen 17 kilometrin pyöräytys ja kyllä se nyt ruppaa kulkemaan tuo luistelu, että se hapenotto on heti parantunut nyt. Hapenotto on parantunut ja minä tänään lähdin ihan kottoon asti ja minä luistelin tästä Peltosalameen. En ihan lähtenyt sinne vielä. Sinne Peltosalamelle päin minä luistelin ja tuo pätkä, kun tieltä lähti kaupungista asti ja vetellä sitten Peltosalameen sinne päin, niin siinä tullut mäkiä. Ja siinä vaihtuu sykealueet hyvin ja se antaa siihen tulla hyvää muutosta siihen lenkkiin, mäkiin ja nämä sykealueet muuttuu ja sillä. Sitten jossain vaiheessa vedellään tätä pikkuhiljaa pitemmästi, vedetään tieltä sitten ihan sinne suoran piehän, missä minä kävin silloin. Ja niitä tullaan sitten rapiat 30 kilometriä siitä, kun ei taas rykästä se ja näin. Ja nyt on se jälkiolo, nyt on se hyvä endorfiini jyllää ropaassa, niin siinä on kaksi parasta asiaa, niin aerobinen liikunta ja pillu, niitä minä en vaihtaisi mihinkään. Ei kun vaan trollille ja paskanpuhujille tervetuloa vaan, niin alkoholistin kanssa luistelemaan, mutta eihän nämä trollit, kun suuri osa niin on semmosia ESL niin täytettyjä palleroita, niin pullapoikia, niin eihän niistä nyt potuun matkaa on vittu mitenkään. Ajattelin, että taas vertaiskuva, niin jos me trolleja ja pottukoira on nyt verratta, niin se on vähän niin kuin verrattu panssarvaanu ja nallipyssyä. Minä olen panssarvaanu ja trollit on nallipyssy. Ciao! Ai voi äiti, anna minun kaikki kestää. Vai vielä trollit? Ei vitu. Vai vielä trollit, helvetti. Oho, mutta joo. Kyllä se tästä lutvi juttu. Todennäköisesti minä tässä vielä illan pelän, niin käyn ottamassa vähän jalkapalloa, vähän pomputtelua jalkapallon kanssa kikkailemassa tuossa ja harjoitella frisbeegolf-heittoja ja näin, ja Ai, kun se on potulla nyt lanka syttynyt, niin nyt mennä. Kerran oli se akka, niin se piti mäkkäristä vie kotiin ja se oli 1000 päässä se akka kuule ja minä sitten voinkaan, että minä vien ja veistään sinä sitten kotiin, niin ja sitten matkalla sanoi, että haluaisitko sinä naija häntä, niin minä sanoin sitten, että minä sitten oot sinä niin päässä, että en minä kehtoo naija, mulla ei just tullut mieleen, että tuommoinen niinkin päässä oleva akkainen tie vaikka paska pyrähtää persiltä, kun niin on se pelko vielä, että siinä kun on sitä paskapörsin akasta se pelko, niin minä sitten sanoin, että otan suihin tässä matkalla ja sehän imi minun mulukkua sinne, niin kyllä se hampurilaista jotta niitä Big Mac juttuja, niin se samalla syö sitä hampurilaista ja imi minun mulukkua, niin vittu minkä sotku se teki, niin mulla on mulukku perkele kuule pallia myöten, niin jossa saatanan Big Macin kastikkeessa mitä lie majoneesia olkka, niin näistä ei passa kyllä näitä humalaisia akkoja kyllä niin otto kyytiin, että rotjevat munat saatana. Tähänpä tässä tähän ilta ennen muuta, että hölökyn kölökyn.